Applen iPhone ja Fordin Sync 3-järjestelmä liitetään toisiinsa. Periaatteessa homma on aika yksinkertainen. Täällä laitetaan ensin puhelimesta Bluetooth päälle niin, että tämä puhelin on löydettävissä. Sitten tuolla näytössä lukee valmiiksi, että Connect a Phone. Siitä painain tulee seuraava valikko. Pair Phone. Search for your vehicle on your device and select it once it is found. Ohjeita tuli. Discover other Bluetooth devices. Ja uusi pop-up-valikko. Continue. Ja nyt se etsii tätä puhelinta. Eli se löysi mun puhelimen ja me valitaan se tästä valikosta. Confirm that the pin displayed on Sync matches the pin displayed on your device. Eli nyt se pyytää varmistamaan, että molemmissa laitteissa näkyy samanlainen PIN-numero ja se on sama, jotta me muodostetaan pari siitä ja hyväksytään tuolta jees. For your safety, please stay alert to changing road conditions and use Sync's voice-activated features while your vehicle is in motion. Ja nyt se pyytää vielä, että siirretäänkö kaikki yhteystiedot täältä puhelimesta tänne auton muistiin. Nyt meillä on puhelin liitettynä Fordin Sync 3-järjestelmään. Ja tuolla näyttäisi olla Siri myöskin käytössä, joka on itse asiassa ihan hyvä, koska sitä voi käyttää navigointin apuna. Ihan järkevä systeemi.